Olli lupasi meille soittaa vielä yhden biisin. Tämä on siistiä. Nimittäin minä mietin semmoista, että olisi tosi mukavaa ja minusta ainakin kiinnostavaa kirjoittaa musiikkiin. Tiina sanoi, että heti niin kuin tuli jotenkin niitä mielikuvia, heti kuuleen tulee mielikuvia ja muistoja. Niin minusta olisi tosi kiinnostavaa, että me kaikki yritettäisiin niin kuin tutustua siihen, että mitä mielikuvia niin kuin itsellä herää siitä, kun kuulee tätä niin kuin kaustilaista perinnettä. Se olisi tosi kiinnostavaa. Ja mulla on semmoinen siis ehdotus, että tosi niin kuin vapaasti, ihan mitä teillä tulee mieleen, kun Olli soittaa, niin kirjoitetaan sillä lailla, että aika rennosti ja päkistelemättä. Kyllä voi sillä pikkuhiljaa liikkua koko ajan, miten liikkuukaan. Ja voitte vaikka lähteä siitä, että millainen tila tai paikka kenties tulee mieleen. Ja sen ei tarvitse olla, se ei tarvitse niinku liittyä, että ei tarvitse niinku ajatuksen kautta mennä, että ei mitä se kausislaisuus olikaan, millaisiakaan tyyppejä siellä on paikkaa, vaan se voi olla joku niinku, se voi olla jossain metsässä. Tai se voi olla jossain kellarissa, tai se voi olla niinku ihan missä vaan. Mitä vanha riihtä, ihan mikä teille tulee mieleen, että se voitte niinku olla uskollisia sille, mikä tulee mieleen. Voitte vaan kuvaa, että millainen paikka se tulee mieleen, ja sitten ehkä mitä se tapahtuu. Ja voitte antaa, jos sen tulee yhtäkkiä joku ihan outo mielikuva, antakaa senkin tulla sinne. Vaan niinkö tutustaan siihen, mitä tulee. Se on niinkö, en mä tiedä, musta se on jotenkin tässä kaiken taiteen tekemisen ytimessä, että asiat koskettaa meistä ja meistä syntyy jotakin uutta sen niin kuin vaikutuksesta, niin se on semmoista. Vaikka ei tavallaan mentäisi sisällöhenkin perinteessä alkaisi itse tehdä sitä, niin se tavallaan perinne koskettaa meitä sillä, että me niin se herättämisenä uusia juttuja. Niin tehtäisiin sellainen pieni harjoitus. Nyt kun tosiaan vaan semmoista ehkä niin kuin ajatuksen virtaa. Vanha puutalo, leveät ikkunalaudat, ulkonaan pilvinen sää. Hän istuu ikkunalla, odottaa jotain, ehkä tulevaa kesää, muuttolintujen palaamista. Kasvoilla hymy ja haikeus, odotuksen tuoma jännitys. Radio soittaa tuttua sävelmää, tupa on muuten hiljainen ja autio. Kello on tasan 2. Haluaisitko sä lukea tämän mun? Mä en oikein mä oon niin pitkin vähän kirjoittanut viime vuosina. Ja mulla jotenkin, jos mä alan lukemaan sitä, niin mä tiedän, että mulla on uusi ura urennut tällaisen tekstien jälkeen. Mä yritin vähän tummentaa, jos on epäselvää. Niin kysy. Velimannin tunnelmia. Tuuli puhaltaa, vihreä metsä hohkaa. Lehtien helinää. Tyttöjen juoksevat jalat ja ylös sidotut hiuskiehkurat. Iloa ilmassa ja jännitystä vatsassa. Perhoset ja sateen vieno tuoksu. Nuo hienot helmat, tansseihin mennään. Työt oli ja meni, nuorukaiset ja kiiltävät nahkasaappaat. Ruohonkorsi suupielessä, tanssitettavia odottaa. Hei, nyt on ilon aika. Viljapelto ei katoa minnekään, kun tytöt ja pojat juhlat iloon virittää. Nyt on tanssin aika. Ei vaan jatkuu se vielä? Ei jatku. Okay. Ei. Sitä jotenkin tuli se,
niin kuin nämä Niin. kotimaiset Niin. mustavalkoiset elokuvat ja ne fiilikset sieltä. Niin. Joo.